Varmaan vanhempi polvi tunnistaa tämä esine. Eli tervetuloa tänne raunioiden aarteita pariin. Eli vanhempi väki voi tunnistaa tämä. Eli se on hetekan runko, hetekan ruoto. Hetekan tuo se makkuuosa on siinä. Ja tästä tullaan mieleen minun ensimmäinen auto. Mitenkä niin ja mikä auto? No ensinnäkin tästä on tämän hetekan rungosta on tehty, kun siinä voitiin pakoputki, niin paikallinen kyläseppä, korjausmies, niin hittäisi tämän hetekan rungosta niin uuden pakoputken siihen auto. Ja se auto oli Datsun 120 AF2. Siinä on kuva siitä. Ennenkin harmittaa, kun se auto tuli. Onhan nyt aina silloin tällöin näkyy olevan myynnissä noita 120 AF2. Mutta ei siis 100 amperi, vaan 120 AF2. En tiedä mitenkä paljon niillä eroa. Onhan se pikkusen ulkonäössä ero, mutta kyllä tuo tekniikka aika lähelle sammoo. Mutta tästä hetekan rungosta tullut se ensimmäinen automies. No tuo hetekan putki on just, tuo runkoputki on just sopivaa siihen pakoputkeksi, niin sitä tehtiin pakoputki. Se oli ihan näppärä hyvä auto se oli. Se oli 87 vai 88 kun se ostettiin. Vähän ennen minun armeijan männä. Ja sitten se oli, oliko se 90 talavella sitten, vaan uuden 1200 sen lada. Ihan se on. Ja se öljy vaan kulutti, mutta se on varmasti siinä nuo venttiilin, sanovat, että venttiilin nuo varren tiivisteet, ne venttiilin varren tiiviste kumit on siinä, jotka vuotta. Niin sen takia se siitä sitten, ei nyt sen takia olisi tarvinnut luopua, olisi vaan vaihtanut ne kumit, mutta sitten on lataa muutaman vuoden. Ja vähän se on lataa lakki, lämminhän se on jo varma auto, mutta tosiaankin tästä hetekasta tullut aina mieleen, niin se no ensimmäinen auto.